No niin, siis Muvekstässä taas terve ja tervetuloa tämän videon pariin. Tässä videossa meillä olisi aiheena Laovan 15mm Zero D-objektiivi, joka mulla oli testissä digitarvikkeelta. Eli tämä video on tehty yhteistyössä digitarvikkeen kanssa. Mä oon saanut sen siis, tai sain loman ajaksi, rukalomareissun ajaksi sen objektiivin lainaan. Eli sinne kun mentiin, niin Ouluana puolivälissä, niin sitten käytiin siinä digitarvikkeella hakemassa se objektiivi, ja sitten kun tultiin takaisin, mä vein sen takaisin. Eli mulla ei ole itselle niinku siitä niinku kuvia, niin mä käytän varmaan Laovaa jotain omaa materiaalia. Eli jos tässä nyt on jotain materiaalia siitä itse objektiivista, niin kun, miltä se näyttää ja näin, niin nämä on Laovan niinku omistuksessa, nämä materiaalit tai näin. Mutta joo, objektiivi, tosi hyvä. Täydellä aukolla, ihan reunat, niin siellä on aika paljon kromaattista aberraatiota. Mä voin laittaa tähän kuvaa esimerkkinä, kun mä niitä oon katsellut ja editoinut. Niin reunolta aika pehmiää, mutta mitä olettaa siis? Se objektiivi on niin semmonen niin kuin täydellinen niiden vääristymien osalta. Niin sitten tommonen kromaattinen aberraatio ja pehmeys, ei ne nyt silleen niin haittaa, koska ne on ne reunat, ei niitä silleen niin tarkasti yleensä katota. Ja ne on korjattavissa, ainakin se kromaattinen aberraatio tosi helposti. Esimerkiksi Adobe Photoshopilla juurikin valokuvauksessa, videokuvauksessa se on sitten asia erikseen, mutta luultavasti se videokuvauksessakaan, kun ne on siellä niin reunoilla, että ne ei sinne käynyt niin kuin oikein kukaan kato sillä lailla, niin mun mielestä tosi hyvä objektiivi, jopa täydellä aukolla, että tosi terävä, pois lukien ihan reunat siellä, ja se oli kiva, kun siinä on niin kuin voi niin kuin klikillä, että niin klikkaantuu se aukkorengas, että se menee klik, että menee vaikka F2 tai F4 ja 28 ja sitten 4 ja 5.6 ja 8 ja 11 ja 13 ja 16, oliko näin. Mun se 16 oli pieni aukko ja aukolla 11 taitaa saada jo syväterväksi kaikki, ihan kaikki, kun se on kuitenkin niin laaja. Oikean kohtaan, kun se tarkentaa, niin about kaikki, ei nyt toki ihan lähimpänä, että jos vaikka tässä ottaas näin kuvaa, ja niin mä veikkaan, että tämä objektiivi tässä, ei tämän objektiivi, kuppi, muki, niin veikkaan, että tämä ei olisi nyt tarkennuksessa, mutta kaikki muut tyyliin tästä äärettömän olisi tarkennuksessa. Et se on toki hyvä puoli siinä, kun se on niin laaja objektiivi, sitten kun haluaa semmoisia kuvia, niin mä paljon sitten pidin sitä niin kuin kamerassa siinä Sony A7 III, se tosiaan sillä on otettu kuvat ja sitten käytetään sitä objektiivia, niin paljon pidin sillä F11, sitten mä pidin aperture priority, eli aukkoprioriteettia, niin muuten kamera silleen niin kuin automaatilla, niin sai vaan helposti sitten räpsiä kuvia. Helposti sitten räpsiä kuvia, sai keskittyä enemmän siihen lomailuun ja niin kuin itse näkemiseen ja sitten sai vaan talletettua niin kuin muistoksi kuvia. Tosi kätevä ja mun mielestä ihan hyvä tuommoinen niin kuin lomaobjektiivikin jopa. Että sinne mä sitä niin kuin toivoinkin heiltä testiin ja sitten sen heiltä tosiaan sai digitarvikkeelta. Ja tosiaan Muveks alennuskoodilla ilmaiset toimituskulut yli 20 euron ostoksiin digitarvikkeelta. Suosittelen käyttämään. Siis digitarvike on mun mielestä aivan mieletön mesta myöskin paikan päällä. Siellä on sitten mukava katsella, että mitä kaikkea käytettyä sieltä löytyy ja näin. Mutta pääasiassahan se on niin kuin verkkokauppa pohjainen sillä lailla. Mutta paikan päälläkin on mukava käydä siellä Oulussa. Mutta et se niin hirveästi missaa, jos vaan verkkokauppaa käytät. Tai ostat heiltä verkosta. Että mä oon sieltä ostellut tosi paljon itse asiassa. Tää ei ole nyt maksettua mainosta, mutta mä oon ostanut sieltä muun muassa isoja valoja, tämän kameran, tämän objektiivin, vaikka ja mitä siis. Siellä on yleensä myöskin jopa hyvä, niin kuin siis siellä on yleensä hyvät hinnat, saavat tuotteita ensimmäisten joukossa, niin kuin jos tulee vaikka joku uusi kamera esimerkiksi, niin Suomen ensimmäisten joukossa saavat ja näin, niin ja siellä on laaja valikoima kaikkea, mitä ei jopa kaikkialla muualla olekaan, ja sitten hyvä palvelu, niin
Joo, se meni pieleen. Meillä vähän tuommoisen digitarvikkeen mainostamiseksi, mutta ei se mua haittaa, ei se mua haittaa. Ja tosiaan tästä ei ole mitään maksettu. Niin, se objektiivihan toi lauva, niin sehän on aivan huippu sitten tuommoiseen revontulikuvaukseen. Mä sain siis torstaina, jolloin oli tosi komiat revontulet, siis niin kuin about 8:00-2:00 ne taisi olla, mutta nämä kuvat otona tuli 9-11-12 siltä väliltä. On otettu näitä kuvia ja mä nyt tähän muutamat parhaimmat, niin kuin parhaimmat revontulet, siis mä otin niitä kuvia julmetusti ja siis se sopii objektiivi siihen aivan mielettömän hyvin. Sitten kun tähtiä ja tällaista astrofotografia, niin se on siihenkin jo aivan mieletön objektiivi, mutta ihan reunoilla on sellaista komaa. Mun mielestä sitä sanotaan komaksi. Mä en ole hirveä semmoinen tähtivalokuvaaja tai tällainen astrofotograferi, mutta ihan reunoilla ne tähdet vähän vääristyy silleen hassusti. Et siinä voi joutua vähän kroppaamaan, että parempiakin astroobjektiiveja on. Mun mielestä toi Sigma 14mm 1.4, onko se niinku käytännössä paras tällä hetkellä. Jos juurikin niinku tähtii tuommoista niinku laajaa astrofotografia. Toki erikseen se sitten on kaikki, että teleobjektiiveillähän on sitten syvää avaruutta ja siihen nyt tarvii sitten kaikkea muutakin, että mutta tuommoisen pitkän valotuksen, no pitkän valotusta voi niilläkin, okei, nyt ei mennä nyt liikaa siihen, mutta siis tämä lauva on vain manuaali tarkenteinen, mutta tosi hyvä semmoinen, siis se manuaali tarkennus siinä, se on tosi pehmiä. Ja tosiaan se aukko, kun sen saa säädettyä se aukkorenkaan, niin sitten että niin kuin pehmiäksi kan, niin sekin on sitten, on muuten meinaa tosi pehmeä, että se on siinä mielessä videokuvaukseen semmoiseen hyvä, mutta tosiaan mä en sitä nyt ostanut syystä, että mulla sille aika vähän käyttöä olisi. Että mä tykkään paljolti kuvata, niin kuin tää on 35mm, otan kroppikamerassa nyt tällä hetkellä esim. Tää Samyangin, mutta semmoinen full frame, semmoinen 35-50 on se semmoinen meikäläisen yleisin. Niin 15 on semmoinen joskus harvoin niin kuin hyödyllinen. Esimerkiksi ne revontulikuvaukset, niin onhan se nyt ihan paras sinne. Ihan parhaimmistoa, ellei paras. Ja ei se nyt ole aivan niin kuin, se ei ole edes ylihintainen. Mutta ehkä, olisiko se ihan kuitenkin paras tuo lauma, niin tonne mulla on tässä itse asiassa niin kuin yksi kuva saunasta, sieltä tuolta Hirsimökistä, Pulkkajärveltä, Rukalta, niin se oli tosi pieni se sauna, mutta se objektiivi on niin laaja, että mä sain siitä mun mielestä tosi hyvän kuvan, eli noin niin kuin arkkitehtuurikuvaukset, onko se jotenkin näin suomeksi, niin se soveltuu ehkä parhaiten sinne se objektiivi, niin kuin ihan kaikista parhaiten, jos se niin kuin paras käyttötarkoitus sille objektiiville haettaas. Niin kyllä se sinne meni, niin kuin kuvataan jotain kiinteistöjä, tai niin kuin tällaisia niin kuin myydään vaikka jotain omaa kotitaloa, kerrostaloa, asuntoja, miten tällaisia, niin sinne kuvauksiin ehkä ihan paras objektiivi, mitä tällä hetkellä löytyykään. Ja siihen sitten vielä, jos ottaa se jonkun shift-adapteri vai onko se tilt, kumpi se on näin päin. No anyways, mutta sitten siihen kun semmoisen adapterin vielä laittaas, niin sitten se olisi ihan niin kuin ihan paras tonne, kun kuvataan esimerkiksi niin kuin vaikka ulkorakennuksia niin kuin ulkopuolelta, niin sinne sitten, koska tilt shift tai no, mä en muista kumpi se nyt näistä nyt onkaan, niin auttaa just siihen vääristymään, mitä se, niin kuin, vaikka se on laaja objektiivi näin, mutta kun sitten jos sä käännät kameraa, että sensori osoittaa ylähäppäin, tai niin kuin, tässä olisi sensori osoittaa sitten ylähäppäin kuitenkin, vaikka siinä objektiivissa ei ole vääristymiä, mutta kun sensori ja se objektiivi, ne kuitenkin tekee semmoisen tavallaan vääristymän, jos sensori osoittaa ylähäpäin, niin sitten pitää olla se tilt-adapteri, joka niin kuin, että objektiivi on kuitenkin suorassa, niin kuin, että kun nehän on sitten yhtä aikaa, ne on kiinni toisissaan, niin ne on kummakin sitten osoittaa sinne ylähäpäin. Niin sitten kun on se adapteri, niin objektiivi on kuitenkin suoras, niin se ei tuu sitä semmoista vääristymää. Niin semmoinen olisi sitten siihen sitten paras. Mulla ei ole niiden käytöstä kokemusta sillä lailla, mutta mä tiedän niistä yhtä sun toista YouTuben puolelta.
opiskeltuna niin sanotusti. Mutta joo, tosiaan kiitoksia vielä digitarvikkeelle tuosta lainaamisesta. Mulla on ehkä tulossa testiin tota Canon RP-kameraa, Fuji XT30, Atomus Sinopi-monitoria. Tässä muutan digitarvikkeelta kanssa. Digitarvikkeen kanssa mulla on kyllä niinku tosi hyvät välit myöskin sillä lailla, että saan heiltä tälleen lainahan. Ja tää on mun mielestä niinku tosi hyvä tämän kanavankin suhteen, koska Niitä ei joka paikassa kuitenkaan sille aivan helposti saa testiä ja meillä toimii tää niinku tosi hyvin, että on kummakin osataan joustaa ja niinku ja näin, että tota mun mielestä tää homma toimii tosi hyvin ja mä voin oikeasti niinku rehellisesti niinku ilman että mä en saisikaan näitä lainan siis niinku tosiaan kun mulla on ostokokemustakin digitarvikkeelta ja näin oikein niinku asiakaspalvelu silleen niinku ilman tätä YouTubea, niin mä voin oikeasti suositella. Kannattaa tsekkaa, jos ette ole esikinen käynyt niin katsomassa, mikä on digitarvike.fi, niin käykää tsekkaas, hei. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin mä voisin kiittää kuitenkin, jos teillä on kysyttävää tästä objektiivista, mulle varmasti jäi jotain sanottavaa, tää on nyt vaikeampi tehdä tällaista revieviä, kun mulla ei ole sitä objektiivia tässä, niin mä en voi silleen niin hyvin siitä enää kertoa. Mutta sen, mitä mä nyt muistan sen käytöstä, niin mä tässä kerroin, ja kuvista te näette, että minkälaisia materiaaleja mä sille sain aikaan. Mä käytin sitä vain valokuvaukseen ja vain sen viikon ajan lomareissulla. Et ihan valtavia kokemuksia mulla siitä ei ole, mutta mä tiedän hyviä käyttötarkoituksia. Eli se esim. Revontulikuvaukset, tommoset työkuvaukset, kun pimiässä pitää laajalla objektiivilla, se on tosi hyvä sinne. Ja sitten arkkitehtuurikuvaukset, eli sisätiloissa, kun se on niin laaja, mutta ei silti vääristymiä, niin tosi hyvä. Tosi hyvä sisätiloihin, jos jossain tiukoissa paikoissa, pienissä huoneissa tällaisissa pitää kuvata. Mutta nyt näihin kuviin, näihin tunnelmiin me itse kiittää ja kuittaa. Me nähdään ensi videossa, missä nähdään. Moikka, moi, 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 piu, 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 piu.